3 vielä jäljellä, vai? En olisi ikinä uskonut vuonna 1986, että Dingon Neumann joskus laulaa mun biisin. Tuollaisella erottisella tanssilla. Mä todella haluan kuulla, kun toi Neumann vetää jonkun nylon beatin tai mun biisin. Ehkä just nylon beatin. En tarvii asuntoa, vaan 100 lainan. En tahdo tuuniikaan, vaan 100 lainan. Lemmen kuutamoon, vaan 100 lainan. Jos sulta pyytää saan, sen lainan vaan. Tehköökä joko Dingon tai Neumannin biisestä minkä tahansa version tai mistä biisistä tahansa, minkälaisen version vaan, niin hän tekee sen varmaan just sen niin kuin pitää. Mä otin haasteellisen asian itselleen. Tykkään haasteista. Mikä siinä on, että löydän itseni draaman keskeltä? Taas unelmat särkyy, kaikki menee paskaksi hetkessä. Isken nyrkin seinästä läpi, demonit ei täät hävi. Mä näen punaista ja se taitaa olla verin eikä käsis. Mä luulen, että jos Cheek tekee versioi jotain mun biisejä, niin sitten tulee, se on just se on niinku ääripää. Let's go! Yeah! Kun meitsi Hakaniemen siltaa talla pohjassa kiitää. Siis aivan mahtava. Ja tää on pakko vetää jossain niin oikeesti Todellakin. Yhdessä. Todellakin. Mulla on ylipäätään niin kuin suuri kunnia saada olla tässä jengissä mukana. Mä en ole meinaa laulanut suomeksi kauhean montaa kertaa julkisesti. Mä haluan tänään tehdä sen. Niin, mä kadan hiekkaa varpaisiin ja tuli tarttuu musiikkiin. Onko Vagabanan ranta kiikieli? Mähän asuin Ruotsissa koko sen Dingomanian aikana. Eräänä kesänä tulin Suomeen ja kuulin autiotaloa ja kaikki puhuu Dingosta ja mä en tajunnut yhtään mitään. Niin no Jonne Aaron on just sillä tapaa niin kuin Dingo-mies. Mä lähdin banaanilaivalla pois. Mä toivon, että Jari valitsee jonkun biisin, missä pääsee tunnelmoimaan kunnolla. Mikä ikinä se biisi onkaan, niin toivon, että se vetää sellaisella niin kuin kovalla tunteella. Tämä on vain elämää. Jaren päivä. Ettei yhden saa sataa, mä jätän meistä palaa. Tähtäimessä aina tehdä semmonen niinku biisi tavallaan, mikä voisi sopia vaikka omalle levylle. Et sit tehdään niin oman näköinen. Hän on nahkatakkinen tyttö, sama tyttö on nähnyt helvetin. Nahkatakkinen tyttö, sama tyttö. Omasta tuotannosta niin musta olisi todella mielenkiintoista kuulla, miten joku vetäisi Vanhanainen Hunningalla kappaleen. Koska mä itekin tajun sen, että on tosi nuori ääni, joka kertoo tavallaan vanhemman naisen tarinaa. Ja mä mietin, kuinka mä ratsastin, kuinka autossa jo liikkuvassa sua halusin. Se, että vaikka Katri Helena tekee biisin mun kappaleesta, niin tuntuu, että on jotenkin niin kuin isoimpia juttuja, mitä mä oon mun uralla onnistunut saavuttamaan jopa. No mä luulisin, että Cheek on yhtä vaikeuksissa minun biisin kanssa kuin minä hänen biisinsä kanssa. Yöksijän majoittu, eväitänsä maistelee. Kultaansa siellä hän uneksuu, kun uni aina vetelee. Musiikkia suurella sydämellä. Vain elämää. 5. lokakuuta alkaen perjantaisin 8:00 4.